Ai vittu, täällä on kylmä. Näköjään lähtee aamukäynti. Tää on tunnin ollut jo piuhassa. Otetaan silti. Otetaan silti nää vehkeet. Lähdetään nukkumaan. Kello on mitään. Ei. Tämähän on vittu, kun palmun alta lähtis, perkele. Palmun alta lähtee. Ai ai. Palmun alta. Missä sitä perottaa, kun enää ei voi vittua? Tilaa on. Paljon tuo mittari näyttää, vittu. Ei jumala, ota 27. Aika hauskaa. Aika hauskaa. Turvaa vielä huutaa, mä en jaksanut laittaa tällä lyhkäisellä matkalla. Mennään hiljaa. Vittu, miinus 27, ei jumala. On täällä pakkasta, saatana. Paita, et menee hyvin päähköisin. Täs valoo tänne, vittu, ne nähdään. Ai, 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 ai. Talvi, nyt voi sanoa, että on talvi. Siperiassa on jossain perkele 70, se on väärin juttu. Vittu mä sanon. 28 näyttää auton lämpömittari. Ei vittu, tuolla on kylmä. Ei vittu, ei nää kelää kyllä. Turhi ajoi, vittu, tehän ainakin oman lohkolämppäri. Tää oli lohkolämmitty, mennyt pissiin 1,5 tuntiin. Lähti kun palmun alta, ei siinä mitään. Bensaa menee ainakin 10 litraa, ellei 15, saatana, tällä matkalla. Ei vittu. Kyllä. Tää rankkaa. Tää Suomen talvi! Vittu, kun raha lähtis pattikselle, saatana. Pattikselle vois lähteä paris kuukaudeksi viettää talven yli, saatana. Sit rupee jolleen kesäkilit taas täälläkin. Ei, talvihan on Suomessa vasta alkamassa. Nyt on tammikuu ja tällaista. Saatana. Naatua jotain valoa. Kotopuoleskin. Tää on tää autoparkki, perkele. Lähti käyntiin hyvillä. Tää lähtee, muortti lähtee kylmänä. Ei siinä mitään, olkoon loukkosta, ei. Eikä pala vikavalot ainakaan vielä. Tuli tos pari kaljaa juotuu jo ja puoli pulloa viski, että seli, saatana, ihmiset siellä ruudun toisella puolella, saatana, haastakaa nenä. Ottakaa poliisit, perkele. Ei siinä mitään. Ton kylmä, täytyy sanoa. Perkele, ton kylmä. Ei oo tottunut näihin pakkasiin. Nyt vois mennä avantoon uimaan, saatana.
Naapurissa vähän ilta on nuori, kello 8. Mitäs on? Pitäisikö herran morjesta? Kohta alkaa ne lumi. Kato, kuka se sieltä tulee väistänyt, että tiealle rampokoira sieltä. Rampokoira tuli sieltä vastaan heti. Oi, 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 oi. Rampokoiruus tuli sieltä. Joo, ja täällä on kaikki jees. Nyt joutuu lopettaa kuvaamisena, kun ei kädet riitä. Mut täytyy sanoa, että on kylmä. On kylmä näihin kuviin. Hyvää yötä kaikille.